Suurin lottovoitto Varsinais-Suomessa meni vuonna 2020 uuteen kaupunkiin ja se oli 15,6 miljoonaa euroa. Eniten niitä on tietysti osunut Turkuun, vajaat 130 kappaletta. Postipojiksi kuningatar Kristiinan käskystä määrätyt talonpojat kuljettivat postia pitkin Euroopan vaarallisimpia postireittejä Turusta Kustavin kautta Tukholmaan. Parin kolmen peninkulman matka per postipoika läpi myrskyisen saariston, viestit kulkivat purjeveneillä ja jos ei tuuli puhaltanut, edettiin soutaen. Pikkuinen mökkikunta Kustavi on asukaslukuun nähden Varsinais-Suomen onnekkain kunta sekä päävoittojen lukumäärän että yhteenlasketun euromäärän osalta.